No niin, me ollaan nyt tosiaan tässä kävelemässä tuonne Lompareelle alemmas tuommoiseen jokivarteen. Saa nähdä, on ollut aika satteesta ja kylmä. Lähdetään tuonne kalastella ja katsotaan, tuleeko sitä kalaa. Komiaa on paikka, mutta hankala on. Vähän näyttää, että täällä myrskypilvet tulosta, kohta sattaa taas vettä. On heitelty ja räftillä on kalastettu, mutta vielä ei ole nykyään. Tää alkaa muistuttaa jo vähän Ifjordin keikkaa, mutta minun tietojen mukaan edelleenkin peli on 0-0, että kellään ei ole kalaa. Pojat on jossakin tuossa jonkun 100 metrin päässä varmaan tuota Lomparetta eteenpäin tuonne seuraavalle järvelle. Niin joku ne heittää, mä lähden napsiin ne kiinni. Siellä on Heikki tolskaamassa itseään yli. Äijästä ei enää kohta kuin paskeri sieltä, mutta ei muuta kuin tsemppi. Varosta kamerat siitä. En näe. Reissu ekaa tunturi. Tunturi taikku. Nipin 36 senttiä. Niin just passaa limiitti. Nätti. Sahaa syö taimen kallaa ja taimen hamppari. Vetty välissä, ei oo paljon. Heikki, mikä meillä on tilaan? Hyvä. Perhomies, montako kalaa? Monta karkuutusta. Siellä Ifjordin Eetu vetää tuolla kauempana jo. Missäs sitä ollaan? Jossakin täällä. Ruottinmaalla. No niin. Montako kallaa on Kalle vetänyt? 3. Onko tällä hetkellä kisa jaetulla ykköspaikalla Villen kanssa? Varmaan kärjessä isoimmalla kalalla. On aika tiukka. Mulla on vasta se yksi kala tuosta Lomparilla, millä nyt istuskeltiin, niin siitä nappasi sen. Ja Eetu ja Heikki vielä jahtaa, mutta että on ollut silleen tiukassa, mutta tässä joella niitä on nyt tullut. Kotiin järvi meillä on perinteisesti ollut tyhjää, mutta No eihän se nyt niin tyhjää ole ollut, mutta elämä saa. Niin, tai tyhjä meille ja täys toisille, mutta lähetään sinne sitten jossakin vaiheessa. Kyllä me se vielä selätetään sekin jorpakko. Mutta hyvä, että on saatu kaloja. Tänään päästään syömään niitä kalapurgereita, mitä tuossa sönköttelinkin aikaisemmin. Ja silleen ihan hyvä tilanne sillä lailla, että nyt saadaan syödä kalaa. Että näyttää jo vähän aluksi tuossa satteessa kärvistellä, että miten meidän käy. Että tosiaan eka 24 tuntia on mennyt aika lailla sisätilassa korttia pelata ja käyty pari kertaa kasteleen pikasti itsemme. Tästä kelit paranee ja reissusta käynnistyy, niin ei muuta kuin lähdetään kattelemaan mitä keksitään. On aika hyvät puitteet. Siellä tulee korttipeli onnistuja. Miten Eetu meni korttipeli tänään? Noniin, se on päiväpaketissa. Tuossa en kuvailla, kun tehtiin ruuat ja saatiin tehtyä taimenpurgereita ja olivat kyllä älyttömän hyviä. Tosiaan tällä reissussa on ollut tosi kylmät kelit. Ihan semmoista niinku puhutaan muutama asteen lämpötiloista ja vesisaetta, niin se ensimmäinen vuorokausi, niin siitä
juuri kuvannut, että oltiin aika lailla eilen kun tähän on tultu, niin aamuun asti niin pikkukalastuksia siellä täällä vesisatteen väleissä ja sitten tuolla majoituksessa. Mutta tänään sitten aamu sateiden jälkeen, niin mä kävin tuossa meidän Kotijärvellä backraftilla pyörimässä ja osa kierti vasenta laitaa, osa oikeata laitaa, mutta vielä ei tullut osumia niin kuin meidän perinteinen Kotijärven kalastus näillä reissuilla ei saa ollutkin. Tänään käytiin semmonen noin 12 kilometrin reippailu tuolla lähijärvillä ja joella ja järvet oli tänään vaikeita ja hiljaisia, mutta joella tuli sitten onnistumisia ja saatiinkin 4-5 komiaa kalaa ja pari päästettiin pois ja saatiin herkullinen illallinen tehtyä. Ja kun on kopterilla tultu, niin saatiin pikkusen puitakin mukaan, niin saatiin tehtyä ihan avotuleella ruuat, niin oli hyvä. Vähän ehkä semmoista niinku yleistä oleilua ja kuvailua rajoittaa, että täällä tosiaan 2-3 astetta lämmöt, että todella kylmä ja pureva tuuli siihen päälle tai semmonen kylmä vinkka, vaikka ei hirveä kova tuuli itsessään olekaan, niin yöt on kylmiä, 0 hujakoilla mennään, pari astetta max lämmöitä, saa ihan olla makuupussissa, niin mä varmaan käperyn nyt tuonne mun makuupussiin ja huomenna pitäisi alkaa pikkuhiljaa tulee aurinkoista keliä ja lämpimämpää, niin me lähdetään seuraaville kalahommille ja otetaan mukaan. Ja jos sä tykkäät katsoa näitä mun videoita ja muutenkin seurata tätä meininkiä, niin ota kanava tilaukseen ja tykkää tai kommentoi omia näkemyksiä, niin jatketaan näiden tekemistä aina kun jouttaa. Ei muuta kuin hyvää yötä. Tässä ollaan aamu herätty ja tänään on eka tämmönen tyvi ja aurinkoinen aamu, niin kuin se vähän lupailikin. Ja meillä on suunnitelmissa, että lähdetään tosiaan tuonne eteenpäin ja siellä on muutama hyvännäköinen järvi ja jokikin. Tässä viimeisiä pakkailuja laitetaan läjää ja meikäläinen on saanut länkkärihatun päähän, eli nyt ollaan jo niinku useampi aste plussalla, kun ei voi olla ilman pipuakin. Ja lähdetään varmaan pitemmälle päivän reissulle, pakattiin ruuat mukaan ja tänään tulee taas semmonen 10-15 väliin varmasti käppyyteltyä plus kalastelut päälle, niin saa liikuttaa tossua taas. Tällä hetkellä kalakisan tilanne on sillä lailla, että siellä on Onnelan veljekset käreessä 4, sitten perinteisesti Salornan juniori hännillä. Mulla on vähän semmonen vaikea startti, että mulla on 1 kala, että ei oo vielä hirveästi ja Villellä on kans 3 vai 4 kalan mies. Ja positiivista tiskihommia ei oo ollut, että kortissa on ollut ylivoimasta kättä. Eilen 10 kierrosta aivan paalupaikalla ja siinäkin tuo juniori on vähän enemmän sitten ottanut sitä meidän suvu hommaa harteille tiskialtaan osalta, mutta lähdetään katsomaan, pitää kuvailla vähän pelejäkin. Meillähän on ollut taas luksussetappi, niin kuin näkyykin noista kuvista. Meillä on kotatelta olohuoneena ja sitten omat makuusopit, mutta tämän reissun erikoisuutena ensimmäistä kertaa ikinä, niin meillä on retkituolia ollut mukana ja nämä on ollut kyllä kortinpellussa, niin ei mene selkäjummi, mutta ihan liian luksusta, mutta se on ansaittu tälle kessiin. Jaa, täällä on Ifjordin epäonnen soturi ottanut kalaa. Mitäs sieltä tuli? Rautuna sieltä tuli. Ei oo kauhia iso, mutta ei kyllä tästä vähän ruokaa. Ai että, se on reissu ensimmäinen rautu. Käännäpä vähän kylkiä, niin otetaan tämmönen. Kato, noin. Oi että. Kyllä vaan ihminen mahtuu tänne. On vai komia kala. Ja Kalle otti tuosta aika lailla samanlaisen. Pari tämmöstä 46-47 senttistä taimenta. Tämä oli aika pullia kaveria. Sitten Eetulla on se rautu ja sitten pientä harria ollut tässä kanssa kiinni porukalla. Niin sehän näyttää, että tänään illalla syö hyvin. Ja Ville oli kans vähän parempi tärppi, vaan meni siimapuolta ihan kunnolla kiinni. Nyt varmaan tässä jonkun verran sitten tuolla se joki, niin minä lähden ainakin sillä joella vielä käymään täällä asti. Näin hyvä keli.
Tämä ei ole hienompaa kuin tämmösiä napsia täältä. Ai että! Onko se rautu vai taima? Samaa koko luokkaa se on. Näitä tässä vetään non-stoppina. Ei ole kyllä tämmöstä kalaa saalista sattunut, että tuossa on melkoinen läjä ruokakallaa meille ja tässä on päästelty yli 50 senttisiä taimenia pois. Miten Eetu? Viimeksi oli, toissa vuonna Ifjordissa oli aika hankalaa. Nyt on eka rautuporukasta ja sitten tuli vielä aika komia taneekin tuolta. Joo, nyt on ollut aika paljon helpompaa tuo kalaa. Eli on muutakin kuin lommonen haavi. On joo, että nyt on sillä lailla. Tosiaan olisiko ollut mitään 51 senttiä taimen piti heittää pois, että sen verran paljon on tuota ruokakallaa jo. No, joo, nyt on ollut kyllä tällä järvellä kovaa rytinä. Itse sai hyvän taimenen siihen alkuun ja Kalle otti siinä sivulla samaan aikaan toisen. Sen jälkeen Ville ja Kalle on ollut kyllä aika non-stoppina kiskonut niin pakaste alta ylös kallaa. Ja nyt tässä sitten pitänyt muiden päästä. Mun ei ole pitänyt, ei ole saanut mitään sen jälkeen, mutta takaisin noita. Niin tänään meillä on kyllä peijaiset tuolla. Saattaa olla, että kortti heilahtaa ja näytähän tännekin. Otetaan tämä kauniin. On aika hieno kala. Miltä se tuntuu trio vettää ylös? Kyllä se oli oikeastaan tämän perässä sitä on ollut, että nyt ne oikeastaan voi sitten ottaa aika rennosti. No on kyllä hyvä järvi. Montako kallaa totta? No sitä en tiedä montako toista kymmentä, mutta iso harri, iso taimen, iso rauta. Aika kova trio. Kyllä. Tämmöisessä maisemassa saa täällä vaan lompsia ja viettää kavereiden kanssa melkein viikon. Niin onhan tämä ihan huikea. Tuo oli tosiaan tuolla päin kaukana kun oltiin se järvi, niin en oo kyllä ikinä kalastanut tuommoissa paikassa. Käytännössä niinku 10 minuutissa tulee 10 aivan jäätäviä 50 senttisiä taimenia ja kunnon vahavoja vääntää. Niin sai kyllä kalastaa näitä pitämään ruokapeijaiset tuonne kämpille. Katsotaanpa tuleeko räftiä uitettua tänne vai menneekö loppuilta kortin pellussa, mutta hei. On meillä hienot kairat. Jaa, mitä se rautukuningas sanoo? Valtavalla raulaa tänään. Ei. Oli kyllä mukava kala. Ensimmäinen rautu. Viime reissuun vertautuu, sä oot 2 vuotta sitten ollut viimeksi mukana, niin mikä on tällä hetkellä tunnelma? Retkituolissa istuen. No, aika hyvä tunnelma. Tuossa oli saalista sen verran syvän tänään. Pääsin itekin nostelee sitä kalaa paljon haastaa. Mukavaa vaihtelua. Minkä sä laitat iso taimenen tänään poisakin, kun niitä on niin paljon? Niin oli ainakin 60 senttiä. 160. Miten Kalle, miten nuo triomiehet,
mitä pitää tehdä, että pääsee tuommoisen triokerhoon, että tulee pelkästään isoja ja kaiken maailman sortteja. Puuttuu enää mamelutti, kalaa ja merenneitä. Ei ole kyllä lähteä, että vielä kokeilemaan. Räfti tuli. Kalat laitettu. Ville saa peraattiin tuossa. Meillä oli aika hyvää läjäkalaa. Mehän päästettiin 20 kalaa tosiaan pois. Isoja 50 taimenia. Potut keittyy ja siellä on veljeskaarti fileoimassa. Voit kuvata tuolta stationista, kun siellä on fileoitu. Niin aika herkullista fileettä on tulossa. Pikku nuuski on meillä tässä. Näin. Ja aletaan kohta nyyttien tekoon. Me tehdään nyyttiä, kun meillä sitä poljota, niin aletaan keittämään nuo porkkanat ja perunat loppuun ja paistellaan sitten pannulla kalaa, niin kyllä on aika herkullinen tiedus. Ei muuta kuin me jatketaan. Me ollaan tekemässä. Mitä? Tortillojahan me ollaan. Näinhän mä sanoin, että tehdään tortilloja tosiaan tuossa. Näin. Hyvät ruuat tulee, niin aletaan herkuttelemaan. Eilen oli hyvät burgerit, tänään hyvät tortillat. Korttia pelata, on sen verran ollut raakalla saatella tuo kala ja ehkä jänäkkäri herkuksi. Kinuski kastikkeella ja kermalla olevaa leipäjuustoa. Pärjää. Kohta käännä, en oo ohtunut, mutta ei sitä tarvitse. Niin, sitä on hyvät ruuat äpöstelty alas. Nyt alkaa olla aika kylmää ja vähän satelee, niin kyllä me näin onnistuneen kalapäivän jälkeen todeta, että ruvetaan lyömään korttia ja keitellään vähän teetä ja sitten yöpuule, niin ei muuta kuin huomisaamu. Nyt oli kyllä kalasa päivä ja muutenkin actionia täynnä, niin kommentoi, ootko itse saanut kalaa tänään vuonna? Meillä on herkku aamupalaa, täällä on heräilty tähän aamuun. Itellä oli eilen vähän semmonen erikoinen, vähän kurkkuja, pääkipiä ja vilunvärreitä, mutta jospa tästä nyt selvitään tähän päivään vielä elävien kirjoissa vaan. Nyt ruvetaan tärryttää raavileipää. Kattokaa, on niinku joulupöydässä, Kalle sanoo. Täällä on vimosen päälle raavattua rautua. Laitetaan tuohon leipään rautua. Rattatatatatatatatai. Noin. Ja tuosta otetaan sitten harjaa tuohon toiseen. Niin tulee tämmönen kahden kalan leipä. Tää on nyt otettu tosi löysä aamu, pelattu kortteja ja syöty älyttömän hyviä kraavileipiä. Kuvattiinkin tuossa pikkusen Eetun kännykällä. Nukuttiin kaikki aika pitkään tänne ja itellä tosiaan eilen illalla rupesi vähän joku pöpö iskemään. Edelleen on vähän semmonen nuutunut olo ja kurkku kipiä, mutta nyt tässä on latailtu pikkusen akkua ja tehdään sillä lailla, että meillä porukka hajaantuu. Eetu ja Ville lähtee molemmat kiipeilemään tuonne päälle ja käyvät sieltä kattoon netin puitteissa vähän säätä ja kuulumisia kotiin ja sitten ne ilmeisesti molemmat jatkaa tuonne yhdelle lomparelle tuonne toiselle puolelle. Heikki ja Kalle aikoo lähteä tänne Kotijärvelle ja mä alan täyttelen tuossa backraftia, kannan backraftin tuolla alhaalla olevalle järvelle ja lähden sitten sieltä backraftilla kalastaan tänään. Otan varmaan repun, ehkä maiharit jätää, niin pystyy hoppaamaan, sillä tulee vielä seuraaviakin järviä, niin kävelen sitten näillä lenkkareilla. Itse yleensä backraftissa en käytä maihareita, että jos ulahtaa tai käy joku, niin lenkkarilla on mukavampi uija ja ne ehkä kuivaa, ettei mene maiharit sitten siinä hommassa. Niin mä alan virittelen, mulla on tuossa vähän ilmaa päästetty pois raftista, että se ei ole pamahtanut täällä, kun paistoi hetken aurinko. Kylmäähän meillä on ollut koko reissua ja tänään on ehkä lämpimin päivä. Mutta semmonen tosi pureva viima ja me ollaan noin 730 metrissä koko ajan tää leiri, niin toki on silleen korkea ja karu paikka pitää leiriä. Hei, lähdetään katsomaan, meillä on rautukisa. Tällä hetkellä kaikilla muillahan on rautu, paitsi minulla ja Heikillä. Ja tänään on teemana, että otetaan enää rautuja ja isoin rautu saa immuniteetin tiskihommista. Ape ei ole tiskannut vielä kertaakaan tälle reissulle, että korttipelit on mennyt aika hyvin verrattuna viime vuoteen. Mutta eilinen kalasaanti oli ihan poikkeuksellista, ei semmoista ole missään ollut koskaan. Semmoisia 50 yli taimenia päästeltiin toistakymmentä poissa ja lopetettiin. Alkoi tuntumaan jo siltä, että pakko lopettaa kalastamista, tulee niin paljon sitä kalaa. Jos joku tosiaan mietti, niin täyttöpussilla nämä täytetään. Tää on vaan hieno säätö ennen päästiin ilmaa pois, ettei pamaha aurinko. Nyt jatketaan tonne
etelään päin. Ja mä varmaan pyydän, tämä on aika pitkä 3 kilometrin järvi, mutta on tässä jo tultu, niin mä varmaan pyydän tosiaan tuonne päähän ja katon, jos se näyttää, että sitä pääsisi kätevästi maihin, niin saatan hypätä maihin siitä ja kävellä sinne seuraavalle. Tuosta jonkun sortin joki lähtee laskemaan, niin katsotaanpa päästäisikö me laskemaan se joki tällä. Sehän voisi olla ihan hauska, mutta se mahtaa olla aika matala. Sitten tietenkin, että jos se on semmonen kituva matala joki ja siihen nyt menen, niin siinä tietenkin on semmonen chanssi, että sitten kun on vaan lenkkarit, niin joutuu rantautumaan ainakin kun on suo keskellä. Ja sitten on kyllä uintireissua, mutta vähän polttelis kyllä laskea tuosta läpi. Tuosta se ehkä joku 200 metriä tonne alemmalle järvelle. Katsotaanpa tuossa lähempänä miltä se näyttää. Nykyäänkään ei oo ollut kalasta. Tuo alaku olisi ainakin ihan helposti melottavaa, mutta katsotaan vielä vähän karttaa. Kyllä se melko lailla suon läpi menee, mutta ei siinä mitään jättikoskia ole, niin käymäpä katsomassa, että jos mä tuosta pääsen, niin mä varmaan jaksan melua tuota alakua kyllä vastavirtaan takaisin vielä, jos on ihan shit show. Mutta tää on vähän tän näköisesti tehty, että sitä ei pääse kovin helposti. Katsotaan. Tuossa on kyllä pahaan terävä kivi. Ui, nyt ollaan hanurista kiinni. Op. Sehän meni hyvin, nyt ollaan karikolla. Ihan hyvä, etten lähtenyt. Tätä ei olisi kyllä räftillä päässyt enää alasta niin matala, mutta tuossa oli ihan syviä lompareita. Ei ollut kallaa ja tässä reunassa pääsee ihan kuivana kävelemään, niin se räfti on nyt tuolla ylempänä mulla. Niin mä aloitoin mepsin tosiaankin, niin mäpä pyydän tässä vähän vavaalla ja haistelen vähän tuota järviä. Maailmankirjat sekaisin. Mä nyt kuitenkin päädyin lähteen kävelemään tähän alemmalle järvelle. Rafti ja droneet ja muut saa jäädä tuonne ylös. Mulla on pakki mukana ja puukko. Niin näillä lenkkarilla päästä mä olin sen verran kuivaa maastua tuosta joen vartta sitten nyt vähän oikaisen. Käymään pyytää, toivotaanpa miltä tämä näyttää. En laita ihan liikaa odotuksia, mutta eihän sitä koskaan tiedä. On taas eilisen tykittelypäivän jälkeen tämmönen tavallisempi, tyypillisempi päivä. Ei mitään äksene, ei nykyään eikä mitään merkkiäkään kaloista. No, ei se vaadi kuin se yhden hyvä. Joo, ei vaan ole helppoa ja nyt näyttää vähän, että alkaa saderintamaa lähestymään tuolta. Niin tuuli kääntyy ja yltyy ja no, vähän elämänmakua vesisotteessa vasta tulee melua takaisin. Olisi se hyvä joku kalaa saada, mutta näyttää, että tulee tyhjä reissu. Jännä nähdä sitä miten muilla on mennyt. Ville ja Eetu on tietenkin vetänyt jotkut hirveät raadut sieltä niitten reissuun. Tehdään nyt sillä lailla. Tää tää onnenkääntöpastili. Huulee. Vähän Fisherman Friendsia huulee, niin kylläkä se nyt lähtee. Toivotaan. Hyvä kala, nyt toivotaan, että se on rauta. Ei ole käynyt vielä pinnassa. Tulee tuolla syvällä. Olen nyt rautu ja nyt pitää vähän, ei ole haavia täällä ollenkaan. Niin no, ihan hyvästi lähtee. Oi. Näytäpä kuka siellä on. Ei näe vielä. Ei vieläkään näe. Ai iso harri. Mutta on iso, mutta ei ollut kyllä kohdekala. Tosiaan on kyllä harvinainen kalareissa, että niinku isot taimenet ja isot harritkaan, niin meillä on kallaa tulee sille, että nyt otetaan vaan rautua, että se on ainut kohdekala ja sitä pyritään nyt saamaan. Tosiaan eilen vähän oma olokin oli semmonen, että iskeekö tässä joku perhana tauti päällä, mutta vähän on kurkkukipiä ja semmonen löysä olo, mutta ihan hyvinhän tässä on jaksanut. Tästä tulikin itselle aika pitkä päivä näköjään, kun katsoo just karttaa, niin kyllä tästä tulee taas 7 kilometriä kohta tuonne takaisin ja pitää sen räftiin hakea ja melua tuolta. Niin ihan työpäivä tulee tästä reissusta. En tiedä, onko saanut muut rautua. Kalle ja Heikki kiertää tosiaan sitä meidän kotijärviä. Se on aika iso järvi, 3 kilometriä pitkä. Ja tuolla eessä näkyviä tunturien yli on lähtenyt Ville ja Eetu ja siellä on niitä lompareita, niin ne lähti sinne kalliin. Mä lähdin tämmöiselle solomissionille tänne päin. Tuollahan olisi mutta vielä seuraava järvi ja sitten sieltä lähtee joku jokiikin, mutta nyt ei kyllä riitä jalkaa lähteä sinne asti. Ja
Raftin olisi voinut raahata kyllä tällä. Tämä olisi ollut nopea ja tehokas kalasta. Harriko siellä taas hyppäsi? No harrihan se on taas. Näitä tässä näyttää nyt vai. Äkäisiä harreja. Mikä onkaan, niin nyt on iso. Tämä on Harrijärvi. Jumaleissaan tämä on Harrijärvi. On kyllä julman kokoista harria mitä tässä kanssa. Tämäkin on varmaan yli 50 senttiä. On. No niin, nyt on tullut 5 isoa harria ja nyt tuli ensimmäinen taimet. Joko se nyt alkaa siis joku armoton syönti ja olisiko se rautu sitten seuraa. Toivotaan. Päivän tälleen tyhjän pyyntämisellä, niin nyt on tosiaan 5 isoa harria ja 2 taimenta noussut tästä. Nyt vielä odotellaan sitä rautua. Nuohan on mennyt kaikki takaisin tähän mennessä, tosiaan ainoastaan rautu pääsee mukaan. Mutta nyt alkaa kyllä jo apeenkin mahakurin ja kello näyttää olevan 5. Ja tästä on tosiaan matkaa takaisinkin. Mietin vaan, että ei tuu pojillakaan hätää, jos kaikki muut palaa leiriltä, kun ei näe raftia tuossa järvellä. Mutta toisaalta Kalle ainakin tietää, että meikä on kyllä pitkiä kalareissujen mies, jos sille päälle sattuu. Ehkä ne selviää. Jaa, tästä tulikin koko päivän missio. Meikä on tuossa 10 jälkeen syönyt puuroja, raavileivät, mutta kello on nyt 5:30, niin kyllä alkaa olla aika raju nälkä kurnimahan. Pikkuhiljaa pitää suunnilla kyllä tuonne leiriin ja syöpyttelemään. En tiedä miten muuttaa. Kalle ainakin pohtii, että ottaako pussiruoan mukaan. Jos se sen otti, niin sehän saattaa olla vielä tuolla jossakin menossa. Mä oon syönyt 5 Fisherman Friendsia, nyt nekin on loppunut. Nyt vielä maks tunti kalastetaan tässä aktiivisesti sitä rautaa ja sitten mä rupean lompsimaan vähän vauhikkaamalla kengällä tuonne Yläjärvelle hakkeessa mun räfti. Se on nyt suunnitelma. Taas ihan hyvää kalaa. Oisko se nyt jo raudun paikka? Joko nyt ois raudun paikka. Liikeet on ainakin vähän harrimaisen. On, nyt on rautu. Ui saatana. Oi. Nyt. Nyt on rautu kiinni, nyt saatara. On iso hyvä rautu. Nyt. Yes. Trio meni rikki. Yes. Teillä päivä täällä vähän nälissä. Ei oo mikään jätti, mutta on iso, hyvä rautu. Rauduksi aivan hyvä. Ja saantihan on ollut hyvä tänään. Mahtava juttu. Mä verestän tämän ja tuossa on niin hyvän näköinen syväinen, niin kalastan vielä hetken tässä lisää, sitten lähden leiriin. On se vaan niin hieno tunne, kun olet yksin täällä 6-7 tuntia kalastat ja oot silleen vaan, että en luovuta. Kyllä se sieltä vielä tulee, niin voi vitsi. Tää on ollut aivan huikea reissu. Siis nämä saalit, mitä me on saatu, on ollut ihan älyttömiä. Ei tämmösiä ole meistä varmaan kukaan päässyt koskaan pyytämään. Sekin, että on ollut tosi kylmää, niin sitähän se leviää pukemalla vaatteet päälle. Niin meillä on säilynyt ruuat ja muut hyvin, niin se on semmoista helpottanut. Teltoissa on ollut hyvää nukkua, kun eivät kuumu liikaa. Mutta vinkkaa on ollut tosi pureva täältä. On saanut olla kyllä koko kerrasto, mitä löytyy mukana, niin päällä. Mutta vitsi, olihan mahtava. Nyt lähdetään hakemaan vielä toinen rauta tästä. Tässä on niin hyvän näköinen monttu, että en ihmettele vaikka olisi lisääkin. Nyt tulee ihan möllinen. Eikö nyt on taas jättiharjusvalli. Näitä on kyllä, voi vitsi, näitä on täällä paljon. Rautukiintiön tila. Nyt isompi rautu. Noni. Sai. Tämä on kyllä tämä haavittoman miehen tuossa kivikolla. Onhan tämä aika huikea meininki.
parit rauvut kädessä ja herranen aika 6 isoa harria, 5 taimenta ja 2 rautua ja se 1 karan. Aika hyvä. Ja tosiaan meillä oli sääntönä tänään, että raut vaan. Tällä voi jopa pärjätä meidän rautukisassa, en tiedä. Jäähän jännittää. No nyt ollaan semmoisessa apeemaisessa moodissa, että vois kalastaa vaan ilman ruokaa ja juomatta. Nyt on tosiaan oltu kohta 8 tuntia liikkeellä. Aamuleivä ja puuron voimilla. Ei mulla oikeastaan ole, mulla on juomapullokin tuolla raftin luona, mutta aloin funtsimaan, että nyt täytyy kyllä lompsia suht ripiästi, että sillä saattaa kohta kaverilla olla vähän, että mihin helvettiin se ukko on mennyt, kun valittelin vielä sitä huonoa olua eilen. Se on kyllä hävinnyt. Paraati ruottalainen tunturi ylänkö ilma sen ja tietenkin nämä raudut, näillähän lähtee mikään vaan pöpö, mutta aika siisti tämmösten kanssa rautukilpailun. Katsotaan riittääkö mille sijoille. Tässä onkin menossa backrähtäämisen aina jännittävin kohta. Alukseen meneminen. Tämähän on niinku tanssi. Tämä sujuu kuin tanssi näin. Nyt on rock'n'rollia, on pikkusen monta asiaa askissa, on virveliä ja onnistutaan tämä. Ja Houston, we have landed. Ai että. Multitasking. Tää on solo filmmakingia parhaimmillaan. Niin, sitä ollaan taas kuivalla maalla ja mä näen jo tuolla horisontissa meidän Kodaan katonkin. Koti häämättää. Pojat on varmaan jo syönyt. Oletan, että kaikki on tullut. Mutta nyt pääsee itse syömään jotakin. Jaa, miten se menee, että sateen jälkeen on poutasää. Siellä olikin jässikät miettinyt, että 9 alkaa pelastusoperaatio Ape, jos ei ala kuulumaan. Mutta nyt on mahaa täynnä ruokaa, syötiin tuossa niitä eilisiä kaloja ja mä laitoin noin parit rauvut vielä suolaa ja kylmään, niin aika makia. Kiipesin tuohon ylös, soittelin kotia vähän vaimolle ja lapselle ja nyt sitten alkaakin kortin pelluu viimeistä iltaa ja huomenna aamulla kotimatka. Aika mahtava keli tuli tähän iltaan vielä satteen jälkeen, aukesi taivas, niin laitan tähän droneen ilmaan ja käydään nauttii vähän maisemista. Jos et vielä ole tilannut mun kanavaa, niin otahan kanavatilauksen, niin näet hyvän näköistä eräpätkää joka vuoden aikaa. Rautumies tiskaa. Laitaanko appua vastaan? Tekopakka hyvää kerran. Täällä ollaan monta tuntia juonut. No niin. Kyllä vaan, se on reissu aika lailla loppusuoralla. Kello on 5:30 ja ollaan kortit läiskitty ja nyt kävi semmonen reissu, että Ape ei tiskannut kertaakaan. Aika hyvä tuuri. Tällä reissulla on tullut kalaa ihan käsittämättömät määrät. Mähän vedin tänään tosiaan 7 harria, 4 taimenta ja 2 rautua. Eilen veettiin kaikki niitä isoja kaloja paljon ja sitten oli 2 niitä tosi isoa rautuakin, mitkä pojat sai. Alueena on ollut kyllä tää Ruottin puolikin käsivarressa, niin
tosi hieno. Upeat maisemat ja tuolla näkyy vähän sitten tämmöistä jylhempää vuortakin. Ja leiripaikkakin aika onnistuneesti valittiin ja suht ylhäällä ollaan, niin sen niin sitten tietenkin näkee alkukesässä tässä lämpöasteessa, että aika raitista on ollut. Mutta kyllä se on varmaan kuule todettava, että näihin kuviin ja tunnelmiin ja mä lähden kömpimään telttaan viimeistä kertaa tälle reissua ja aamulla me herätään kiireen vilkkaa pakkaille ja siitä ei varmasti kuvaa mitään. Ja sittenpä meillä kopteri tulee meidät hakemaan, lähdetään ajelemaan Ouluun ja pojat sitten Muoniosta Sodankylään. Niin ei siinä. Kiitos, että olit katsomassa tämän videon. Kiitos, että seurasit ja kommentoihan mitä mieltä olit. Oma fiilis on tästä videosta tullut kuvattua vähän sille juosten, mutta katsotaan minkälainen kokonaisuus tästä räävitään kasaan. Kylmä keli on ollut semmonen niinku rajoittava tekijä tässä hommassa, mutta hei, seuraavaan videoon. Palataan.